Mites voisin olla avuksi? No, me yritetään Kuokukselle etsiä uusia viritsiä kanssa. No? Mä löysin Insta näitä klassisia opettavaisia lastentarinoita. Tyyliin Olipa kerran elämä tai Alkan kippausta. Mitään semmoista. Löytyykö minkäänlaista? Ei meillä kuule taida sellaisia enää olla. No, onko minkäänlaista tällaista perinteisempää piirrettyä? Nää ei kerro mulle yhtään mitään näytteillä. Sellaisia ei ole ollut enää vuosiin. Katsos, kun nyt lasten ohjelmissakin on siirrytty modernimpaan aikakauteen. Okei. No, osaatko suositella tässä jotain? Niin, katsos, koulutuksen siirryttyä digiaikaan myös ihmisiltä vaaditaan enemmän. Ja koko yhteiskunta siirtyy modernimpiin menestymis- ja menettelymuotoihin. Niin lastenohjelmatkin on päivitetty uusiin verkostoitumis- ja menestymistapoihin. No meillä on tässä nyt esimerkiksi karvakuonot liittyy viivijengiin. Ei. Okei, no tässähän on sitten Tatu ja Pattu veroparatiisissa. Ei. Risto Räppä ja Webbihuijarina. En me nyt oikeasti tiedä. No, nythän on ilmestynyt esimerkiksi yksi tosi hyvä kirja. Miina ja Manu ja pyramidihuijaus. Olisiko vaikka se Risto räppäisi siitä? No, tästä se löytyy. Kiitoksia vaan käynnistä ja kassa on sitten tuolla päin. Tulkaahan toki uudestaan. Kiitos. Hei vaan.